Mitä menee Johannus? Vastaa! Eikö mä olin silleen molemmilta, mutta mä muistan, että meillä on 2 Mä voin kysyä, mihin mä saatkin. Juhannus meni hyvin töissä. Joo, mä olin mun poikaystävän vanhemmilla. Mitäs sä, Mimo, sä teit? Mitä mä tein? Mä kävin Suomenlinnassa piknikillä, se oli söpöä. Söpö. Okei. Kiva. Mun besunkaan mä kävin siis. Joo, et yksin. Et ollut niin. Niin. Taking myself on a date. Joo. Juhannuksena. Okei. Mun nimi on Veronika. Mä oon Moona. Ja tervetuloa kuuntelemaan meidän podcastia For the Gals. Tää on aika mielenkiintoinen jakso, koska meillä on meidän eka vieras. Saattaa olla myös vikavieras, a.k.a. Mimosa. Ja tässä vaiheessa mä annan sulle mikin. Apua. Moi. Mua jännittää. Mä varastan toisen mikin Muonalta. Mä vedän näin nopsaa tän alun. No, älä pyydä mua esittelee itseäni, mä en oikeesti. Olin sanomassa. Ei. Koska... Ja kannattaa sit puhua silleen suht Tosi lähelle, lähellä, koska okei. joo, suoraan, jos sulla on vähänkin mikki kallella, niin sit se ei ota sitä samalla tavalla. Okei, Mutta jännittävää. sulla on oma podcasti, Niin on. niin tää on aika hauskaa. Tää on niin Tää hauskaa. on niinku podcastien. Mua jännittää tää, vaikka mulla on oma podcasti. Koska Niin. mä oon silleen, mulle mitään hajua, mitä mut kysytään. Okei, no mut esittele itses silleen parin lauseella. Okei, mä oon Mimosa. Me olemme vaan sanottu edes mun nimeä vielä. Sanottiin. Mä oon Mimosa. Ja mitä mä sanon? Mulla on kans oma podcast. Mun podcast on niinku itsensä kehittämistä, rakastamista. Kaikkea tämmöistä health and wellness. No en mä tiedä. Ehkä ei health välttämättä. No on. Joo, kyllä mä sanoisin. Ja, eli mä oon vähän eri genres kuin te. Joten joo, tää on hauskaa yhdistää meidän hommelit. Joo, ja meidän tän jakson aiheena on käytännössä itsensä omaksuminen, rakastaminen, kehittäminen jänne. Niin sit mä ajateltiin just, että sä voisit sopia tosi hyvin tähän jaksoon, kun tämä on semmonen niinku, mihin sä oot niin sanotusti, no en tiedä voiko sanoa spesialisoitunut, mutta Ainakin mulla on siitä eniten sanottavaa. Niin, ehkä joo. Mä just sanoin näille, että mua on ihan out näitten popkulttuure-jutuista. Joo. Että tää on ainoa, mistä mä saan nää mun insightit näitten podista nykyään. Mutta tässä vaiheessa, vaikka tää on tämmönen itsensä kehittäminen, tai tämmönen, en voiko sanoa henkilön jakso, niin meillä on silti tässä nyt viikon PR-stunti. Joo. Tai siis jakson PR-stunti, mä ehkä pikemminkin tämän muotoilisin. Niin, Moona, ota koppia. Mä melkein triggeröidyin siitä, kun sä sanot ota koppia. Mulla tulee semmonen uutislähetysolo, kun tää tälleen siirtyy vain seuraavaa. Mut joo, tosiaan tän jakson aiheena itsensä kehittäminen, itsetunto, itsensä rakastaminen ja niin edespäin. Niin totta kai me saadaan Veronikan kanssa Kardashianit tungettua tähänkin jaksoon. Mutta siis pähkinänkuoressa, no tosi Pariisin muotiviikkojahan on vuodessa, varmaan en tiedä, niinku naisten ja miesten about 8. Mut vuosi sitten yhdellä Pariisin muotiviikoilla, niin Kylie Jenner oli vieraana Schiaparellin näytöksessä, joka on ehkä silleen, siitä on tulossa semmonen popkulttuurimoment siitä näytöksestä, mä en tiedä, onko nähnyt kuvia, kun siinä samassa muotinäytöksessä oli Doja Cat vieraana, ja sit se oli ihan niinku punaisissa semmoisissa kristalleissa kokonaan. Kyllä mä oon tän nähnyt sen. Ja sit Kylie Jennerillä oli semmoinen musta mekko, ja sit sillä oli niinku leijonan pää. Ja se oli vähän kontroversaali se näytös sinänsä, koska niillä oli just semmosia eläinten osas niistä asuista. Mutta mikä siinä oli kaikesta viraalinta, tai mikä meni niinku viraaleimmaksi, oli ei vaan se leijonanpää, mikä Kylie Jennerillä oli, vaan kuvia siitä levisi nettiin tosi paljon, jotka on niinku editoimattomia, ja Kardashianithan tosi paljon editoi niitä kuvia. Niin sit siinä näkyy aika selvästi, kuinka paljon, tai miten Kylie Jennerin täyteaineet, tai hänen, miten sen voi sanoa,
niinku, ei, niinku se työ, mitä hän on itselleen tehnyt ja omalle ulkonäölleen, että miten hän, minkä ikäinen Kylie Jenner on? 25. Joo, ei aika nuori, mutta silleen niinku, 24. että miksi se meni viraaleiksi oli sen takia, koska se näytti niin paljon vanhemmat kuin se on ikäisekseen. Ja nyt viimeisimmässä Kardashianin jaksossa niin Kylie puhuu siitä, että toi kyseinen tapahtuma ei välttämättä vaikuttanut hänen, niinku, ei ollut semmoinen viimeinen pisara, mutta kuitenkin käsittelee niitä kuvia, jotka meni viraaleiksi. Joo. Ja se huomio, mitä se sai netissä, oli nimenomaan just sen takia, että se työ, jota hän on itselleen tehnyt, oli niinku vanhensi häntä tosi paljon ja ei näyttänyt silleen luonnolliselta. Ja sitten tästä mun mielestä hyvin päästään vähän niinku siihen aihealueeseen, että jopa julkikset, jotka on laittanut itteensä niin. miljoonia dollareita. Miljoonia. Itkee ulkonäön vuoksi. Niin. Jotenkin itse rakkaus, no sehän itse rakkaus ja ulkonäkö ei periaatteessa mene käsi kädessä, mutta se on semmoinen niinku aihealue siitä, mitä tosi usein ajatellaan, kun puhutaan niinku itse rakkaudesta, että sun pitäisi niinku jotenkin, en mä tiedä, onko se vaan kun on nainen tässä maailmassa, niin sit aivot yhdistää se heti silleen ulkonäköön, että mun pitää hyväksyä se, miltä mä näytän. Mutta ehkä me tässä jaksossa päästään vähän siihen, että se on niin paljon enemmänkin kuin vaan se, miltä sä näytät. Niin, toi on kyllä totta. Toi on tosi hyvä pointti, että tosi usein just niinku ehkä just ulkoanellisesti ei olla tyytyväisiä itteensä, ettei niinkään just se sisäinen maailma ole se. Tai sisäinen maailma ei ole yleensä se prioriteetti, mitä kehitetään ekana. Et se on aina eka niinku ulkonäkö ja sit vasta ehkä jopa jaksetaan. Mut mitä sul heräsi tästä? Mitä Tuo oli vähän kömpelö selitys, mutta mä toivon, että sä sait jotain. Mä sain tästä kyllä. Koska mä ainakin, tai eka tohon, että miten niin naisille on toi enemmän kuin, tai en mä nyt tiedä, varmaan kaikilla, mutta naisia ehkä, tai kun me ollaan pieniä, niin meitä esimerkiksi kehutaan aina meidän ulkonäköä enemmän kuin vaikka meidän taitoja tai jotain muut helpommin ehkä. Että ollaan silleen, onpa sulla nätti mekko, onpa sulla nätisti hiukset tai mitä ikinä. Kun sit taas ehkä niinku pojille esimerkiksi ollaan silleen, että ootpas sä nopea juoksee tai ootpas sä hyvä mitä ikinä kiipeilee tuohon puuhun tai niinku whatever, että silleen enemmän me ehkä, tai niinku, en sanoisi, etteikö miehillä ja pojilla olisi ulkonäköpaineita, mutta meille niinku se arvo, vähän niinku se tuutetaan siihen, että meidän alitajuntaa, että se lähtee siitä. Että ainoa, mistä me saadaan niinku kehua ja hyväksyntää tai semmoista niinku huomioon, koska kuitenkin esim. Pienenhän se on ainoa, mitä me niinku halutaan. Että me saadaan niinku rakkautta ja huomiota. Niin ja sit vähän niinku esitetään se, että se miltä sä näytät, tai kun ne kehut tulee just sen perusteella, että se on vähän niinku, no ei nyt ainut tie siihen, mut silleen semmoinen pääovi. Jep. Ja sit mä oon huomannut, koska mulla on pikkusiskoja, niin mä oon nyt niinku ottanut tän niitten kanssa. Että mä oon silleen, että sanon mun vanhemmille ja niiden vanhemmille, että ei ehkä keskitytä aina siihen ulkonäköpainotteiseen kehuun, että enemmän vaikka silleen, että wow, et osasitpa sä hyvin tehdä tän jotain jutun. Ai siis oot sä sanonut ton niin käytännössä vaikka sun äidille? Joo. Niin, että joo, mä jotenkin käsitin sen, että sä sanoit niin sun pikkusiskolle, että se jotenkin levittää sanomaa, siellä vetelee koulun käytäviä silleen, että älä keskityt nyt tohon, vaan keskityt tähän. Ei, mutta toi olisi kyllä hyvä. Toi olisi hyvä, jos se... Niin. Ei, mutta se kyllä, mä oon kyllä niinku tuutanut silleen näitä tämmösiä itserakkaus- ja tämmösiä itsevarmuusjuttuja siis pienestä asti. Mulla tulee tosta mieleen, mä en tiedä, ootteko te kattonut Sex Education, kun siellähän on se Outisin se päähenkilön. Mä en oo kattonut sitä. Oot sä Mona kattonut? Mä oon kattonut ja se vikakausi oli huono. Joo, no ne on vähän sellaisia, että alkaa edet loppuu, mutta kun siellähän Outis se päähenkilö pyörittää sellaista niinku seksuaalista terapiaa siellä koululla, joo, niin mielestäni sun pikkusiskon pitäisi alkaa pyörittää sellaista self-love-terapiaa. Mä olin silleen hetkonen, mut joo. Joo, ei todellakaan. Ei, mut oikeesti kyllä musta tuntuu, että... Oikeesti tosta hetken kesti, että mulla yhdistyi nämä pisteet. Mutta oikeesti joo. Ei. Apua, heti mentiin vähän väärin. Ei, mut joo. Mun mielestä se on hyvä juttu, mitä voi niinku
sanoa ihmisille, että huomaaks, että sä kehut vaikka toisia niinku vaan ulkonäön perusteella ja sit toisia vaan taitojen perusteella. Mitä totta? Kyllähän pojillekin ollaan silleen, ootpas se söpö ja komea, mutta niinku, miettikääpä silleen oikeesti, että jos te näette jotain pikkulapsia ja sitten... No ei, mutta kyllähän niinku, mielestäni toi on niinku ihan ei arveltavissa, vaan niinku pääteltävissä sen perusteella, että naiset huolehtii itsestään tosi paljon enemmän mitä miehet. Niin, ja siis toi menee niinku tosi syvälle. Siis toi menee niinku tosi syvälle, jos oikeastaan alkaa miettiä sitä. Myös siihen, että miten me itekin, niinku, tai niinku varmasti me kaikki ollaan sillä, että me laitetaan ihan sikan siihen ulkonäköön painoa. Mm. Ihan vaan esimerkki tänään just kun on Sokoksella, niin siellähän on ihan sikapieni se miesten osasto, kun sä tuut siitä jostain sivuovesta sisään. Niin. Ja sit siinä on niitä hajuvesi ja sit se koko paikka on vaan niinku Niin. naisten. Ja sit toi menee myös, niinku, jos me mietitään tälle yhteiskunnassa, että se on se, mihin me painotetaan. Se lähtee sieltä pienestä asti. Se on niinku pienestä asti tuututtu meidän alitajunta, että toi on se, mistä sun arvo. Sen takia ehkä se onkin niin tärkeää, että työstää sitä just itsensä rakastamista ja kaikkea, koska sitten sä pääset niinku sun omalla työstämisellä niinku ns. Vähän sivuuttaa sitä, että sun kaikki arvoisi siinä, miltä sä näytät tai muissa tommosissa asioissa. Ja vähän niinku kääntää se fokus siihen, mikä on ehkä tärkeämpää. Joo, toi on tosi totta. No tässä vaiheessa kerron se, että meillä oli tasan 1 perstunti nyt tässä, josta me päästiinkin tähän keskusteluun. Oli hyvä niin sanottu aasinsilta, joten se on nyt tämän jakson voittaja automaattisesti. Congratulations to Kylie. Mutta toi oli silleen hassu PR-stunti, koska se periaatteessa tapahtui vuosi sitten. Niin. Ja sitten nyt vasta käsittelee sitä siinä Keeping Up with the Kardashians, mutta anyhow. Mut millainen jaksot on kuvattu, tiedätkö yhtään? Enkö tiedä. Okei. Okay. Mut kyllähän ne on aina, mä en kyllä ole nyt kattonut, en oo kattonut nytten enää pitkään aikaa, mutta siis kyllähän ne aina tietenkin tulee niinku vähän jäljessä. Joo, tulee ne. Mut sitten on toi kyllä, no ehkä toi on ongoing team. Kun se on vähän silleen ongoing, mä sanoisin, koska siltä on tullut jotain muitakin kuvia ja sit jengi kiinnittää siihen heti niinku huomiota. Niin, vaikka mä en ole tuossa Saidis enää sosiaalisessa mediassa, niin silti kyllä mulla on tullut välillä jotain juttuja Niin. tosta. Just nytkin, ihan lähiaikoina. Niin, kun se tyyli Moonakin on estänyt jotain julkiksi IG:ssä, eikö se oo? Joo, kyllä mä jotain on. Mä olin yhdessä vaiheessa just estin kaikki Kardashianit, kun Mä oon estänyt kaikki Kardashianit. Joo. Do it. Tiedätkö mitä? Mä en oo. Mä seuraan niitä. Joo. No, mut hyvä tehdä kontenttia kuitenkin saada niistä vaikka. Niin. Niin, no TikTokissa niitä tulee aika hyvin. Mä tässä mietin, kun meillä on semmoinen jaksotainen peliosuus, ja mä tosi pitkään mietin, niin mikä voisi olla hyvä tämmönen peli, niin mä nyt suunnittelin tähän tämmöiseen bingon. Ja no käytännössä mä tuun kertoa teille lauseita. Mä oon teille tämmöiset hienot paperit, jotka väsäsin tässä ennen jakson auksia. Niin näin. Apua. Kyllä mä saan selvää tästä, mikä se, mitä sä selität. No mä kerron sit, jos et saa käsiä Siis selvää. saan selvää, sitä mä just sanoin, että mitä Mutta no otetaan nyt heti eka, niin päästään alkuun. Ei tätä varmaan tarvitse enempää selitellä. Eli 9 lauseen bingo niin sanotusti. Ja sit jos ootte oikeasti aidosti muistatte tapahtuman, niin ruksitatte sen. Jos ette muista, niin ette ruksita. Ja niin oikeasti pitää olla joku mielessä. Eli muuten... siis nämä on niinku juttuja, mitä mä oon tehnyt. Niinkö? Niin, no käytännössä. Otetaan nyt heti eka vaikka. Ota mä avaan tän kynän, jos tästä kuuluu hirveä ääni. Oi. Joo. No esimerkiksi nyt heti eka. Ja nyt kuuntelijat, te voitte nyt itse myös miettiä, että oletteko tehnyt näitä. Voidaan laittaa tästä joku pohja ja sitten Instagramiin, niin sieltä voitte tsekata sitten. Mutta, no nyt vaikka, joo, no niin, sori. Kiittänyt itseni siitä, että priorisoin itseni X hetkellä. Onko tää siis niinku, onko tässä joku aikaraja? No vai niinku milloin vaan?
Ehkä silleen, mä sanoisin, että parin vuoden niin viime aikoina ehkä. Eli voit sanoa uudestaan tuon kysymyksen. Eli kiittänyt itseni siitä, että priorisoin itseni X hetkellä, silloin kun ehkä yleisesti suurin osa olisi mennyt massan mukana, vaikka tekemään jotain, sit sä olit silleen, että hei, et en mä mene, että nyt mun on pakko priorisoida itseni. Okay. Ja sit oot jättänyt niinku, vaikka tekemättä asian. Onko se tää kohta? Joo, toi ihan oikein. Mä jännittää laittaa tähän tääroksi. Ja te voitte nyt kertoa ne teidän niinku esimerkit. Silleen suht tiivistettynä, tästä ei tarvii käytännössä mitään tunnin lectionia pitää. Ota kelaa, kun nyt mulla ei tuu mieleen enää uutta. Hei, miten sä voit ruksittaa, jos sulle ei tuu mieleen? Kyllä mulla tuli monta juttua, mä vaan mietin, mitä mä kerron. Sä voit sä aloittaa. No Moona voi aloittaa. No, mä en ruksittanut, koska mä yritän... Jotenkin musta tuntuu, että mä en muista, mitä on tapahtunut viime aikoina, mutta mä en muista, onko mä niinku ollut semmoisessa tilanteessa, missä mun on pitänyt silleen mieleenpainuvasti pistää itteni edelle. Et välissä on, kun käy just silleen, on semmoista työarkiviikkoa, niin sit se vaan menee se kaikki silleen. Mulla ei tule nyt mieleen mitään tiettyä, niin mä en uskalla rastittaa sitä. Mut just noin sitten ei et rastita, koska mun mielestä, no millaisen voi kohta kommentoida, mutta tää on ehkä semmoinen juttu, mikä jää aikuisen tekemättä, että se niinku oikein aattelee, että mikä olisi nimenomaan sulle parhaaksi. Mä tosi usein ajattelen, että mikä niinku yhteiskunnan niinku näkökulmasta on sulle paras, niin sä toimit sen mukaan, etkä kuuntele niin sanotusti sun niinku sitä sisimpää. Mm-hmm. Okei, mulla on tosi lame nämä vastaukset, mutta siis, koska mulla ei nyt tule mieleen semmoista mahtavaa hetkeä, kun mä oon vaan ollut tuolla eristyksissä mun perheen kanssa. Kerro missä. Joo, mä oon ollut Lapissa siis asumassa mun perheen luon nyt viimeistä 9 kuukautta varmaan. En mä tiedä. Vähän liikaa mun mielestä, mutta anyways. Oot sä nyt ihan villi? Sä oot ollut Kehä kolmosen ulkopuolella. Nyt mä oon niinku herännyt eloon, kun mä oon tullut takas tänne. Musta tuntuu, mä oon ollut niin niinku pelkis linnunlaulu ja puiden havina ja järven liplatus. No ei voi muuta sanoa kuin tervetuloa Kehä kolmosen sisäpuolelle taas. Feels great. Ei, mut joo, okei, mä voin nyt kertoa mun yhden esimerkin. Aluksi mulla tuli vaan mieleen tästä, koska kun mä niinku kirjoitan juttuja, niin mä muistan, että mä oon lähiaikoina kirjoittanut jostain silleen, että mä oon niinku iloinen, että mä niinku just tälleen priorisoin itteeni tässä hetkessä, mutta mä en nyt muista, mikä se juttu oli, mistä mä kirjoitin. Mulla on yksi ajatus. Ei, oota. Ai musta. Joo. Oota, mutta mä kerron eka jonkun tylsän tähän. Et esimerkiksi ihan vasta mä olin siis siellä Lapissa vielä. Niin Sä voit lyhyesti vaan. Joo, tää on tosi niin mun, siellä oli semmonen perhetapahtumasysteemihommeli, ja sitten niinku koko mun pikkusisko ja äiti olisi halunnut, että mä tuun mukaan. Ja sit mä olin vaan silleen, sori, mä en oo levännyt tarpeeksi, ja kun mitään muuta mä en ois tehnytkään, mut joo, sit en tullut. Sit mä jäin sinne eläinten kanssa kotiin. Mut mulla olisi tullut, tai mulla tuli, en mä tiedä, ei sun ole pakko kertoa tästä tai mitään, mutta no ehkä sun 2 viimeisintä parisuhdetta ja niitten ja niistä lähtee. Okei, let's get it. Apua, ei tarvitse tulla. Kenet me äädätään tähän jaksoon? Shout out. Name dropataan. Ei todellakaan. Ei, mut anyways, siis joo, noi on tolleen niinku next level. Tässä mennään. Mut siis niinku, mä luulin, että pitäisi olla semmonen joku söpö pikkujuttu, mitä on tapahtunut. Eikö nää menee vähän too much? Tässä kestäisi monta jaksoa, kun mä alkaisin selittää, miten tää sisältyy tähän. Mut oikeesti joo, todellakin musta tuntuu, että mä oon oppinut niinku... Musta tuntuu, että tää itsensä rakastaminen ja kaikki muu juttu tuli mulle eka kaikessa muussa kuin siinä parisuhteen. Tai silleen, että mulla kesti, että mä pystyin niinku olemaan tälleen niinku oikeesti, niinku silleen, koska mun mielestä itsensä rakastaminen on myös, ei vaan sellaista niinku self-care ja fluffy stuff, vaan se on myös sitä, että sä niinku laitat sun niinku aidosti oman edun, tai silleen, ei silleen itsekkäästi, vaan silleen niinku, että mulla on tosi iso kysymys tähän nyt. Ennen kuin pidemmälle. Pitää nyt jotenkin muotoilla tää. Mä varmaan unohan kyllä, mitä mä olin sanonut. Kun sä just sanoit, että
niinku itsensä priorisointi on käytännössä ykkösjuttu. Mä oon ihan koko kysymykseni jo. Okei, no mä voin nyt kertoa tämän, vai tuliko sulle joku mieleen? Okei, mä yritän, mun pitää jotenkin... Sori. Hei, jatka vaan. Mulla on sit yksi itseni priorisointihetki, mutta kerro. Niin, eli siis koska niin kun, iso juttu on se, että vaikka asetat niitä rajoja ja teet niin kun, hankalia päätöksiä, jotka niin kun, voi tuntua hetkessä tosi hankalalta ja raskaalta ja whatever, ja niin kun, silleen, ei tee mieli tehdä sitä, koska sä joudut tuntemaan niin kun, tosi paljon ikäviä tunteita sen takia, esimerkiksi niin just näissä parisuhteissa tai missä vaan tämmöisissä tilanteissa, niin että se on myös niinku tosi isosti sitä itsensä rakastamista, että sä teet itsellesi ne valinnat, mitkä on vähän silleen niinku tough love, tai silleen... Niin, ja ne näyttää, niinku, sä todistat siinä samalla itsellesi, että sä niinku arvostat ittees, ja semmoinen itsensä arvostus on tosi tärkeä sen itserakkauden kannalta. Niin, todella. Joo. Todella. Tää oli hyvä esimerkki, Veronika, mun elämästä. Ei tarvii mennä sit siihen ehkä syvemmin näin parisuhteisiin. Mä sanoisin, että mä nyt ruksitin silti tän itsensä priorisointi, koska vaikka musta tuntuu, että mun kesä on tosi niinku kiireistä hektistä, niin mulla oli 2 vapaapäivää, niin mä silti menin siinä aikana käymään mökillä, koska mä tiesin, että se on mulle semmonen nollaushetki ja semmonen, että mä saan siitä jotain semmoista hengellistä voimaa. Niin mä koen, että mä tein semmoisen itseni arvostuseleen siinä, että mä annoin sen itseni kokea sen, vaikka aika oli kortilla. Toi oli hyvä. Toi on totta, koska sen takia me ei saatu äänittää podcastia. No ei! Hyvä, että sä priorisoit sun oman levon. Tässä podcastissa sanotaan kaikki suoraan. Ei oikeesti. Joo, no eipä. Munkin parisuhteet on tuotu tässä joku ensimmäisen 5 minuutin sisällä jo. En mä tiedä paljon, tämä on mennyt 10. 23. Oho, no anyways. Mutta tää varmasti kuuntelijoille on kyllä vähemmän, koska me alussa jäpättiin jotain joutua. Okei, seuraava. Mun pitäisi varmaan itekin kertoa jotain. No, ei ne ole niin kiinnostavia. Ei tarvii. Okei, no otetaan vaikka tää antanut itselleni luvan. Ei, tää ei ole hyvä. Otetaan mun. Okei, no otetaan tää. Ottanut vastaan kehun hymyillen. Ja oikeasti käytännössä ollut, että hei kiitos. Ai niin, tästä pitää kertoa storytime vai? No ei tarvii, tähän ei ehkä tarvii. Okei, hyvä. Eikä ollut nimenomaan silleen, että no älä nyt, että ei tää nyt niin hyvä oo. Tai jotenkin... Mun yksi viimeisin kehu, minkä mä sain, oli, että mä olin treffeillä ekaa kertaa yhden miehen kanssa. Ja se tuntuu niin oudot sanoa mies. Poist. Ja siis mä en maininnut mun kynsistä mitään, mut se kattoi niitä ja kysyi, että oot sä tehnyt noin ite? Mä tiedän, että niillä on salonkilokkaa, mutta toi oli silti vähän wild, koska miten sä miehenä huomaat, että ne on ite tehty? Mulla on tosi paljon kysymyksiä. Mistä tiesit, että sä oot tehnyt ne ite? Oliko ne niin paskat? Sä näit ne kanssa, ne valkoiset. Vai? Ne valkoiset. No nehän näytti hyvältä. Niin. Mitä ja ihmettä? sit se sanoi mulle, kun mä olisin, että joo, niin sit se oli silleen pretty great. Ehkä silloin tuttu, joka tekee, niinku, tai joku sisko tai joku, joka on tehnyt itse kynsi, niin sit se niinku, yhdisti sen silleen, että toi voi olla mahdollista, paitsi että sen koko suku asuu aika monen meren takana, että... Voi ne silti. Niin. Ehkä se itse tekee kynsiä. Toi voi olla. Mut joo, yleensä mä otan, mulla ei tule nyt mitään tiettyä kehu vastaan, mutta yleensä mä otan ne hymyssyyn vastaan, koska mä olen se, että eiks niin? Mä otan aina kans hyvä. Mulla ei ole niinku, mä sanon, että mä saan liian vähän kehuja. Täytyy hyvä asenne. Ei, mut siis silleen... Sä oot tosi mä otan... nätti viimassa. Mitä? Sä oot tosi nätti viimassa. Kiitos. Muona. Niin nätti Mimosa. Kiitos. Muona, sä oot aivan upea. Veronika. Suukki. Mä luulen, että sä sanoit, että meidän pitäisi sanoa. Täydellisin. Veronika. Veronika on täydellisin keskellä tässä paraatipaikalla. Ei, no en tiedä mikä on nyt hei, tässä paraattipaikka. sä et selkeästi saa tätä. Sori. Ei, mutta kyllä mä oon oikeesti, kyllä mä, niinku, mitä mä oon nyt silleen, en tiedä, mun tulee vaan taituja juttuja mieleen, mitä kehu mä oon saanut töissä, niin kyllä mä oon suurimman osan ottanut vastaan, paitsi jos ne on ollut semmosia niinku aivan älyttömiä. Niin jos joku sanoo ällösti, en mä silloin sitä kiitti. Mä silleen, ei, mä sanoin, että älä sano noin, että et sä voi sanoa noin. Niin mä oon silleen,
ja mä en pois. En mä tiedä, mitä mä sanon. En mä edes varmaan sano, mitä mä oon silleen, ahaa. Mä voin kertoa tästä saisi hyvän klipin varmaan TikTokiin, moi TikTok. Mut töissä kuntosalilla, kyllä en mä kerro missä, mutta kuntosalilla olen ollut töissä, lopetan nyt. Mutta asiakas, kyseessä oli siis, no okei, en kerro aluetta, mutta silleen suht Itä-Helsinkiin, niin kävelin normaalisti niin kuin siellä salilla ja näin, niin joku asiakas vaan tulee kommentoimaan mun takamusta. Silleen, että onpas sulla jotenkin pyöreä peppu tai hyvä peppu. Oh my God. Niin mä sanoin siellä suoraan, että älä ikinä enää sano noin mulle. Tai kenellekään toiselle. Että mä oon täällä työntekijänä, älä sano noin. Sitten mä lähdin siitä. Ei, mäkin oon ollut siis samalla töissä. Niin mä voin kyllä sanoa, että siellä... Musta tuntuu, että mulla on vähän semmoinen pelottava ilme, jos mä keskityn, niin sit mulle ei hirveästi tultu sanoa mitään noin tolleen. Ei mulla ikin sanonut mitään noin niinku tolleen. Mut joo, tollasia kehuja mun mielestä ei todellakaan kannata. Joo, niille ei tarvii hymyillä, eikä kannatakaan. Sä asetat itses varmaan johonkin vaaratilanteeseen. Ja toi kehu, toi on vaan niinku violation. Ällöttävää, aja. Facts. Niin totta, it. Joo, okei, joka tapauksessa. Seuraava. Antanut itselleni luvan olla epätäydellinen hetkellä, kun on ehkä pitänyt tolla. Nimenomaan vaikka no just työpaikan paineen takia, että sun pitää tehdä nämä jutut, jotta sä oot hyvän työntekijä, tai pitänyt näyttää tietyllä tavalla, oot vaikka menossa sun serkun, en mä tiedä voiko ne sanoa, YO-juhliin, ja siellä on koko hemmetin suku, ja sit sulla on jotenkin paineet olla menestynyt ja hyvä ja täydellinen tyyppi, ja sit sä oot vaan ollut silleen, no mä en nyt oo tää, niin mä nyt vaan menen tällä, mitä mulla on nyt tässä hetkessä antaa mun suvulle. Esim. Epätäydellinen. Joo, toi kohta kyllä. Mä raksitin, koska musta tuntuu, että mun suhtautuminen itteeni yleisesti on silleen, että ole armollinen itsellesi ja mä en vaadi itseltäni täydellisyyttä missään tilanteessa, että aina silleen tee parhaas, mikä se paras onkaan sillä hetkellä, ja sitten mennään sen mukaan. Et mä en koe, että mulla on tullut silleen hirveät paineet, että mun pitää suoriutua jostain tilanteesta tietyllä tavalla, vaan mä oon ollut se, että okei, sä handlaat tän, jos se mene ihan tolleen, niin sit elämä jatkuu. Tuo on hyvä asenne. Tuo on aika arvostettavaa. Mä en itse olisi ruksittanut tätä varmaan. Mä ruksitin, koska mulla tuli niin hupsu juttu mieleen, koska mulla tuli tässä Kerrohan mieleen. se hupsu mä mieleen. Niin, koska mä haen töitä. Ja sit mä kerroin yhden työpaikan, mitä mä hain. Ja sitten mä olin silleen vähän shy about it. Ja sitten ei se mä lupaan, Mimosa paha. Nyt vääristelee tätä tarinaa. Mä en vääristele. todellakaan reagoinut mitenkään negatiivisesti. No en tiedä, Tästä mutta ollaan siis... selkeästi nyt eri mieltä. Me voidaan nyt olla eri mieltä, mutta siis... Joo, mutta se oli hauska juttu. Siis en mä ottanut sitä mitenkään pahalla, mutta se oli vaan hauska. Me sanotaan aina toisillemme kaikki suoraan, niin se on niinku fine. Joo. Ei siis en mä ollut mitenkään, mutta se oli, mulla vaan tuli tää nyt ehkottainen esimerkki tähän, mutta tää oli niinku hauska. Ei oikeesti, jos sä et voi olla suora sun kaverille, te ette oo kavereita. Tai te voitte olla kavereita, mutta te ette oo ystäviä. Te ootte tuttavallisia. Te ootte siinä vaiheessa fake friends. Jep. Joo. Mä tykkään, kun joku sanoo mulle joskus silleen... Mutta ei se olla ilkeä, though. Ei niin, mutta mä tykkään, koska yleensä ikin kukaan ei sano mitään kritiikkiä. Nyt mulla tulee hirveästi kritiikkiä. No et Annaanko yleensä. mä liikaa? Et anna kyllä todellakaan liikaa. Onks teillä ikin tullut Sä oot huono ehkä fiilis, sanonut jos mä oon yksi. sanonut jotain? Sä oot sanonut kerran Tämä mulle oli tosi hyvä tämmöinen teidän friendship-analyysi, mutta voiko Mimosa kertoa sen tarinan nyt? Halusit sä sanoa? Ei tarvi sanoa kerran. Okei. Jatkakaa siinä. Okei. Joo. No, mihin tää nyt jäi? Mä en kerro, en mäkään tiedä, mutta mä en nyt kyllä kerro sitä työpaikkaa, mihin mä haen. Joo, ei sun tarviikaan. Joo. Mut joka tapauksessa. Joo, voimme jatkaa. Mut hei, kaverit on iso osa niinku sitä self-love. Niin on oikeesti. Niin, et sehän kuulemma jotenkin, että Kyllä. tai ainakin ihmiset sanoo, että sun parisuhde on pelikuva siitä, että kuinka paljon sä rakastat ittees. Jep. Mä kuulin ton kanssa TikTokista. No, mutta mä kuulin ton lauseen ja mä tykkäsin siitä tosi paljon. Ei, mutta Joo, toi on niinku fakta, jos sä alat miettiä. Niin on. Koska et sä hyväksy minkäännäköistä niinku huonoa käytöstä keneltäkään, tai sä vaadit vaan hyvää, tai oikeanlaista kohtelua, jos sä rakastat ittees. Mutta jos sulla on jotain niinku
Mut tossa se paradoksi on se, että mä en puhu mitenkään niitä omasta puolesta. Kaverin puolesta tämän kerran. Tai siis kaverin tarina ei ole. Mut siis jotenkin ei tai silleen, mä tiedostan, että mä en niinku oo todellakaan siinä pisteessä, missä mä haluaisin olla niinku itsensä rakastamisen kanssa niinku lähelläkään. Mut sit silti mä jotenkin, jos mä katson mun parisuhdetta, mun kaverisuhteita, niin niiden perusteella mun pitäisi niinku rakastaa itteni ihan sikana. Niin, mutta ei nyt Niin, kukaan ole ikinä missä on täydellinen ja valmis. Silleen ei siinä olla ikin valmiit. Mutta eikö se tarkoita sitä, että mun pitäisi olla huono kaveri? Eihän tarkoita, koska kyllähän sä oot itse varma. Ja rakastat itseäsi silleen. No. Kyllä, ainakin paljon enemmän kuin todella moni muu. Et ei ole nyt tässä, ei tarvitse keskustella edes enempää, kun toi on nyt fakta. Otetaan seuraava. Okei, tää on aika mielenkiintoinen. Olen antanut itselleni luvan olla eri mieltä muiden kanssa. Me just äsken. Laitan tän tosta. Niin totta. Koska erimielisyys muiden kanssa on käytännössä just ehkä sitä itsensä omaksumista. Niin on. Se on myös sitä itsensä arvostamista. Mä en ruksittanut, koska musta tuntuu... Ei, mut jos... jos joku sanoo jotain, ja mä oon eri mieltä, niin välillä mä oon eka silleen hämmentynyt, että mä en osaa olla eri mieltä. Sitten mulla tulee vasta sen jälkeen silleen, että mä oon kyllä eri mieltä tossa, mut sit mä en sano sitä siinä hetkessä, että mä en osaa aina niinku ilmaista sitä heti. Joo. Mulla on kyllä niinku vastakohta. Mä alkaa yskittää. Missä mielessä? Ai mitä? Missä mielessä vastakohta? No et mä kyllä saan. Mä kyllä niinku meinaan, musta tuntuu, että joskus, no riippuu ehkä henkilöstä, niin mä silleen sanon enemmän. Mä en Moona, mut siis Moona ja minä, niin käydään niin hitaalla aina tuolla siis niinku, jäädytään, että meillä ei niinku oo mitään mielipidettä. Tai siis mä huomaan, että mulla ei ole mitään mielipidettä välillä, ja sitten se tulee vasta jälkeenpäin. Musta tuntuu, että mä oon kyllä tosi silleen mielipiteikäs ja niin. sanavalmis kaikissa kohtauksissa, niin sit mä oon silleen... Kun mulla riippuu se mun sanavalmius niin paljon siitä tilanteesta ja siitä henkilöstä, että kenen kanssa mä oon. Että se ei oo silleen... Mut tietenkin nyt joskus mullakin on tilanteita, että mä en niinku esim. Vaikka tiedä jostain aiheesta tarpeeksi, niin sit mä oon silleen, tää vaikuttaa vähän siltä, että mä en tiedä. Että tää ei nyt vaikuta ihan niinku, että mä agree, mut sit mä oon silleen, mä en tiedä niin paljon. Ruksitatko äskeistä? Kyllä mä uskallan olla eri mieltä, että siitä niinku, jos se kyse, niin nyt mä niinku, kamppailen mun mielen kanssa. Tai niinku, pitääkö... Eikö joo, mä lähinnä mietin sitä, että Mimo Salon jo bingo. Mä en tajunnut. Bingo. Joo. Niin, mihinköhän muita kohtia tässä oli? Käytännössä bingo, joo. Otetaan nopsaa. Mun mielestä tää on aika mielenkiintoinen. Otetaan nyt nopea nämä loput. Sanotte vaan kyllä tai ei, koska tuossa oli ihan hyviä kysymyksiä mun mielestä. Mä käyn nyt nämä loput. Okei, mä en enää raksita vai? Sanonut peilikuvalleni jotain kaunista, kyllä tai ei? Joo, mä haippaan itteeni daily basis. Mä en oo. Itse asiassa kyllä mä oon. Kyllä mäkin oon, mut nyt mulla ei tuu silleen... Kattonut peilistä Peppu, onpa hyvä. No mä oon varmaan tänään ollut tolleen viimeksi. Toi on ainoa, oikeastaan ainoa. Joo, ei, mut kyllä mä oikeastaan olen lähellä miettinyt, että mun pitäisi tehdä tätä enemmän. Koska se on sellaista peilityöskentelyä. Eli kaikilta niinku kyllä. Kaikilta kyllä. Joo. Ottanut rennosti ilman syyllisyyttä. Kyllä. Jep. Yrittänyt. Hyvä. Kyllä. Hyvä sä. Kyllä, nyt ehkä tämän vuoden sisällä on tehnyt muutaman kerran. Antanut itselleni luvan oikeasti nauraa jollekin omalle virheelle niin kuin heti sen tapahduttua, eikä silleen vaikka vuoden päästä. Niin kuin eli siinä tilanteessa on ollut silleen ihan sama. Mä yritän miettiä, milloin mä mukaan olisin tehnyt virheitä mun elämässä. Mä en ikin tee virheitä, ei vaan. Mulla, jos tulee joku semmoinen isompi virhe, niin se on mulla joko silleen, että joko mä itken tai sit mä nauran. Et se on... Joko tai. Mä en tiedä, mä yritän keksiä mitä virheitä mä oon tehnyt, mutta mulla ei tuu mieleen. Ei, mut kyllä mä oikeesti... Riippuu. Mä oon mun mielestä niinku päästy tosi hyvään pisteeseen siinä asiassa, että jos mä teen jonkun virheen, niin mä oon niinku ihminen. Mut musta tuntuu, että toi niinku tohon vaikuttaa myös tosi paljon ympäristö, koska jos ympäristö vaatii sulta tosi paljon, niin tosi vaikea niinku nauraa
Siis Niin, mä oon kyllä niinku vaiheessa. oppinut niin hyväksi, että mä en enää vaikuta tohon, koska mun mummi Okei, on nyt no niinku, hyvä. mun mummi asuu siis siinä meidän naapurissa, siellä Lapissa, niin oikeesti siitä tulee joka päivä mulle jotain kommenttia, musta tuntuu. Kaikille kuulijoille tiedoksi. Eli Kehä kolmosen ulkopuolella. Sori. Mä oon niinku kultured. Okei. No mut hyvä. Olen harjoitellut kiitollisuutta miettimällä asioita, joista olen kiitollinen. Kyllä tai Kyllä. ei. Tänään just viimeksi. Viime aikoina en Kun mä ole. kävelin tänne itse asiassa viimeksi. No aika hyvä. Mä en ole siis nyt viime vuosien aikana, mutta joskus yläasteella yritin. Se jäi yritykseksi. Voitko kokeilla uusiksi? Yläasteella. Kiitollisuus on niin semmoinen aktiivinen harjoitus, mitä pitää yllä. Eikö sä oo ikin kattonut mitään mun sisältöä? Vastaan nyt. Never. Ei, kyllä. Kyllä mä oon. Sä vaan katot, niin sä et vaan ikin sä oot silleen, tykkää me pois. Mä en eksy kuunnella, kun mä kuuntelen sua muutenkin tarpeen. Ei se haittaa. Oikeesti. Veronika on vaan silleen, mä tiedän, että sä sanot jotain järkevää, mutta mua ei kiinnosta. Kun ne vaatii niin paljon aivotyötä. Joo, tulipas kuuma. On ainakin ilo kuunnella kaikille, jotka tykkää kikatusäänistä. Itse olen harjoittanut kiitollisuutta. Hyvä sä. Hyvä sä. Yes. Ei ikinä mitään. Joo. Okei. Seuraava. Sä oot selkeästi edistyksekkäämpi yksilö tästä kaksikosta. Okei, vika. Olen viettänyt päivän ilman itseni kritisointia ja arvostelua. Silleen, että et on niinku yhtäkään kritiikkiä itsellesi siis. Pakko sanoa, että varmaan niinku never in my life on ollut tämmöistä En päivää. mäkään. Joo, ei mulkaan. Kyllä sitä varmaan jotenkin alitäntisesti tulee, mutta ei se, onneksi se ääni, niin että kun kritisoi itteensä, niin ei ole niin kuuluva. Niin ei mulkaan, Niin. että mä osaan niinku, mut kyllä ihan varmasti mulla on joka päivä tullut joku mieleen. Joo, ihan varmasti joku päivä jotain. Et se on ehkä enemmänkin sille inhimillistä, että sit se riippuu onkin. just, missä määrin sitä tulee. Niin. Ja sit se on niinku just silleen hiljaisempi se ääni. Että se ei Niin. enää oo silleen Niin, silleen, koko ajan tossa jep. päässä. Joo. Eli ei. Ei kenellekään me. Ei oo. Joo, no siinä oli meidän bingon kysymykset. Miimos on nyt voitti tämän bingon. Varmaan ihan syystäkin, kun Miimos on tämmönen self-love-guru. Ei mut ihan edes ollut niinku Uploadit kaukaa. Miimoselle. Joo. Kiitos. Mutta tossa oli siis aika hyvin sellaisia juttuja, jotka käytännössä edistää sitä itsensä rakastamista, omaksumista, jne. Ja nyt tuleekin tämmönen pommikysymys. Olitpas sä muuten hyvin valinnut, niinku miettinyt noin. Wow. En kerro mun Varmaan kattonut mun pikkuavustajaa. sisältöä. Ei Niin, totta. Niin, että nyt siitä puheen ollen, niin suoraan Miimasan podcastista poimittu. Podcast-jaksoista. Koska sulla on yksi podcast. Tuo oli huonosti muotoiltu. Mut siis pommikysymys. Oletteko sujut itsenne kanssa? Kumpi on ollut tuo? No, okei, mä ja Moona voidaan sit voit silleen avata vähän enemmän. Mä en oo. Tää menee silleen asteittain, musta tuntuu. Mä koen, että mä oon tehnyt tosi paljon työtä sen eteen, että mä oon sujut itteni kanssa. Ja se on ollut niinku semmoinen prosessi, joka on lähtenyt tosi niinku nuoresta iästä, ja se on ollut tosi tietoinen prosessi. Niin sit mä pystyn silleen itse varmasti sanoa, että mä oon fine. Okei, mutta toi on ihan sairaan hyvä, koska jotenkin mä, niinku mitä mä oon ollut sunkaan ystävä, kaveri, eka kaverista ystävä, mutta Kiitos tästä selvennyksestä. niinku, mä oon huomannut, että sä et ole mitenkään super niinku itsekriittinen tai mitään. Niinku, että sä et ole yhtä paha kuin minä, mutta mä en oo ainakaan silleen huomannut, että sä olisit tehnyt niinku töitä Koska... Ei, mutta mä meinaan täällä sitä, että Moona on tehnyt sen jotenkin salassa, että mä en koska Mimosasta mä tiedän, että Mimosa tekee koko ajan. Mä en tiedä, johtuuko se sun niinku somekäyttäytymisestä
ja näin. Mut sit, niin voi olla. Mut sit jotenkin mulla on jäänyt, Salas. mä en oo tiennyt, että sä oot tehnyt töitä. Niin kun, No kun mä koen, että se on tosi semmoinen henkilökohtainen prosessi. Tai ainakin itselleni ollut. Ei silleen, että jos sitä jakaa, niin toihan on niinku paras sanoma, mitä niin. niinku voi minnekään pistää. Et mulla on, se on ollut vaan niinku silleen itteni kanssa, että mulla ei oo ollut sellaista no jos on jonkun kanssa keskustellut, totta kai se on tullut esille, mutta ei ole silleen niinku tarvetta pistää sitä minnekään, kun se on tapahtunut vaan itteni kanssa. Joo. joo. No ei me olla sit varmaan sun kanssa juteltu asiasta, vaan kerrot kaikkia. Näköjään. Kyllä mulki on oikeastaan, vaikka mä sitä pölötänkin tuolla, niin ollut tosi silleen henkilökohtainen. Enemmänkin musta tuntuu, että se isoin työ, tai silleen kyllä sit koko ajan työt tekee edelleen niin joka päivä, mutta isoin työ mä tein sen ennen kuin mä ikinä aloin tekemään mitään sisältöä tosta. Niin, ja vaikka siitä tekee sisältöä, niin ei se siitä tarkoita, että se ei olisi henkilökohtainen. Niin. Koska sitten on tosi mun mielestä kans rohkeata jakaa sitä, koska se on niin henkilökohtainen asia. Joo, mä vaan rakastan puhua koko ajan kaikista asioista, niin sen takia mulla ei ole niin, mulla filtteriä näissä jutuissa. On mulla vähän, mutta... No, syventävä kysymys. Miten te olette päätynyt tuohon pisteeseen? Koska, no, tämän perusteella... Mä en edes vastannut mä oon vielä eniten aikaisempaa. meistä, ketä ei ole syyt itsensä kanssa selkeästikin. Niin, no en mä tiedä. Mä siis oikeesti heitän täällä vaan läppää. Ei, siis, niinku, ei silleen. Mutta miten te olette päätynyt tuohon pisteeseen? Tai onko teillä mitään sellaista, niinku, ei tarvitse mitenkään superhenkilökohtaiseksi vetää, jos ei halua, mutta just sellaiset niinku, ehkä pääjutut, että mitä te olette ehkä silleen tehnyt, niinku, niin, ei tarvitse mitenkään super silleen. Mä nyt eka vastaan tuohon sun aikaisempaan, kun mä en vastannut. Okei, sori. Mä sanoisin aika samanlaisen vastauksen, että mä oon silleen, että suuremmassa osaksi sujut. Että mä osaan niinku, jos mulla tulee just se ääni, joka silleen kritisoi itteensä, niin mä osaan olla silleen, toi on vaan toi ääni. Mutta todellakin on asioita, mistä mä oon silleen, mä haluan muuttaa tai kehittyä tai tälleen. Mut musta tuntuu, että sen, niinku, ei sen kuulu, tai silleen, mä oon tyytyväinen siinä, missä mä oon nyt ja osaan olla silleen sujut sen kanssa. Mut sit se ei vie pois sitä, että kun sä et niinku haluais vaikka muuttaa tai kehittää itsestäsi jotain. Tai silleen. Koska se on niinku kokoaikainen juttu periaatteessa. Et sä oo yhtäkkiä valmis ja sit sun ei tarvitse enää ikin työstää sitä tai silleen. Siinä tapahtuu niinku aaltoa. Joo, mä oon siis jaan ton näkemyksen ihan 100%. Että ei ole just mitään semmoista valmispistettä. Ja se, että on sinut itsensä kanssa, niin mun mielestä se on kans tosi paljon sitä, että osaa vaan vaimentaa sen äänen. Että ymmärtää, että se on niinku ääni sun pään sisällä. Tai kaikki ne ulkoiset tekijät, jotka yrittää sabotoida sua ja omaa sinuutta. Voiko sen sanoa tulleen? Joo. Mut mä tässä lähinnä mietin, kun me puhuttiin aikaisemmin, että tytöillä, naisoletetuille, se yleensä kohdistuu just niinku sellaiseen niinku ulkonäölliseen, niin puhutte sitten nyt, tai kun te ajattelitte tuota kysymystä, niin puhuitteko te pikemminkin semmoisesta niinku ulkonäöllisestä hyväksymisestä, että se on nyt fine, että ei ole vaikka niinku sellaiset hullut zero, mitkä ne on koot niinku mitallisesti tai vastaavaa, tai vaikkapa et ole tyytyväinen johonkin tiettyyn juttuun teidän kropassa. Puhutteko niinku sellaisesta vai henkisestä? No kun ne kaikki kuuluu siihen, niin mä sanoisin melkein, että semmonen, no just kun tytöille korostetaan niin paljon sitä omaa ulkonäköä, niin se oman ulkonäön hyväksyminen ja sitten se, että sä pääset niinku oman luonteesi ja itses kanssa sinuiksi, niin ne on niinku 2 eri prosessia. Ja, ja sit niinku niitä pitää molempia aktiivisesti käydä läpi koko ajan. Jep, mä koen ihan samalla tavalla. Nyt mä vähän unohdin, mitä mä muutin sanoa, mutta... Joo, mä ajattelen kans, että mulla on kans silleen niinku ihan erillinen juttu se kropan kanssa oleva suhde. Ja sit taas se mut silleen mä puhun nyt kyllä niinku kummastakin, koska kyllä mulla on ollut niinku mun persoonassa tai moni juttu, niinku, mikä ei liity mitenkään ulkonäköön tai kroppaan, mitä on niinku joutunut sillä tai saanut työstää. Tai silleen, että on todellakin ollut vaikka mitä siihenkin liittyvää. Että on vaikka ollut silleen, että onko mä liian jotenkin, vaikka esim. Just koska mä sanoin, että mä tykkään koko ajan puhua kaikista, että puhuuko mä vaikka liikaa tai niinku tämmöisiä juttuja.
Joo. Mä haluan tähän väliin selventää, että malli voi olla ihan minkä tahansa kokoinen, mutta toi siis nollamitta jostain hulluista muotitaloista, niin sehän tulee sieltä. Ei ne edelleenkään hyväksy siellä yhtään mitään muita. Niin, halusin selventää vaan ton. Hyvä selvennys. Ei mulla ei kyllä jäänyt epäselväksi, mitä sä meinasit, mutta joo. Ja just, että vaikka se on niinku 2 eri prosessia, niin mäkin puhun, tai silleen, kun puhuu siitä, että onko sinut itsensä kanssa, niin mä puhun niistä molemmista kanssa. Musta tuntuu, että se on silleen sama prosessi, mutta koska se ulkonäkö on, niin kuin just sä sanoit, että niin kuin silleen siinä silleen iso osa, tai silleen iso, niin kuin sillä on niin paljon painoa niin kuin laitettu meihin, niin kuin meidän ajatukseen, että se on niin kuin se the thing, niin sen takia se melkein on pakko olla vähän niin kuin silleen, että se ottaa niin ison tilan, mitä pitää prosessoida se ulkonäkö. Koska se on niinku, se laitetaan vähän niinku kaiken muun edelle. No nimenomaan just noin. Niin. Mun aivot tai mulla jotenkin tuli tossa niin monta ekstra kysymystä, mutta ei me kyllä vaan ehditä käydä nyt kaikki läpi. Mut silleen, tuleeko teille mitään nopeasti, ihan vaan niin kyllä, tai jos nyt tulisi mitä mieleen, kun ulkonäöllisiä trendejä niin on koko ajan, mutta onko teillä mitään niin sellaisia henkisiä, tai sellaisia, en tiedä, tai niin ei-fyysisiä trendejä, mitä niin nyt vaikka olisi ollut tai on? Musta tuntuu, että ehkä, tai nyt tulee ihan randomista, en ole ajatellut tätä välttämättä ikinä, mutta ehkä niin kuin jos mietitään vaikka TikTokia, että sehän on aika uusi juttu, niin sit TikTokissa mun mielestä on niinku ehkä, tietenkin siellä on ihan sikan erilaisia ihmisiä, se on niinku rikkaus silleen, mutta niinku, silti musta tuntuu, että semmoinen tietyn tyylisiä niinku semmosia, että miten sä vaikka puhut ja miten sä silleen, vaikka teet videoita tai niinku, niin ne periaatteessa menee siihen niinku persoon. Niin vaikka on myös tietenkin TikTokissa hirveän isosti niinku ulkonäkötrendit ja kaikki vaatteet ja tälleen, mutta oikeesti ehkä siellä on silleen, että sä näet periaatteessa semmosia ryhmittymiä sitä saman tyylistä, vaikka just puhetyyliä tai niinku, että tiedättekö? Koska musta tuntuu, että siellä tosi helposti sä voit mennä silleen vähän niinku, että sä et olekaan täysin oma itse sen takia, koska sä vaikka katot tietynlaista sisältöä ja sit sä alat tekee samanlaista, vaan sen takia, koska se on niinku se muotti vähän niinku. Että en tiedä, onko se niillä silleen, että olisiko semmoista, kun naisen niinku vaikka ulkonäköön liittyen, niin on niin yleiset, jotka just tolleen muuttuu, varsinkin nykyään musta tuntuu, että niinku joka viikko tyyliin, niin silleen ei ehkä ole niin yleisiä, mutta ehkä just silleen periaatteessa mikä sun for you on, niin sit sä voit olla siitä vähän silleen, että esimerkkin, toi nyt tuli mulle vaan tuolle randomista mieleen. Mä oon myös huomannut noita ryhmittymiä ja mulla tuli heti ensimmäisenä mieleen esimerkki, mä en tiedä onko kumpikaan on teistä nähnyt, mutta tiedättekö te Nora Smith? Joo. Joka tekee niitä kokkivideoita, tai niinku everything from scratch. Mut silleen, että toi on niin, tai niinku mulla tuli heti mieleen, toi on ryhmittymä, että semmoset, ei edes välttämättä tekee ruokaa, mutta semmoset, että puhuu ihan sikarauhallisesti ja silleen, tänään mä, niinku tollasella, niin että toi on, mulla heti mieleen vaan niinku tommonen ryhmä, että noitkin tollasia persoonallisuustrendejä on siellä ihan selvästi. Niin, eli just tällaisia käytännössä rauhallisia. No kun toi oli vaan, toi oli vaan yksi esimerkki, toi rauhallinen, että sittenhän siellä on niinku ihan silleen eri ääripäitä, mutta toi oli vaan yksi silleen esimerkki, mikä tuli mieleen. Joo. Niin, koska sit on just toi rauhallinen, mut sit no en mä tiedä tuleeko mulla tämmösiä TikTokkeja, mut en mä tiedä muistatteko te joskus, jos te olette katsoneet jotain YouTube-videoita silleen nuorempaan, niin niissä oli se niinku täysmuotti, mihin kaikki jotkut, jotka teki sellaisia niinku semmoista kuuluisat, niin oli se ihan silleen siitä niinku muokkaustyylistä. Hello guys, niin, just silleen niinku levelistä levelistä silleen, että se on niinku ihan silleen vähän semmoinen Disney Channel, tai en mä tiedä, mutta mistä mä puhun niinku, että on tommosia todellakin. Ja sit sä oot silleen, koska kyllä mä oon ehkä ollut joskus silleen, että mä haluaisin olla enemmän vaikka, en mä tiedä, vaikka tommonen, että mä puhun paljon enemmän, en mä tiedä, mä puhun kyllä, mutta kuitenkin mä oon oikeesti introvertti. Että se on vaan niinku, missä mä oon. Mut silleen niinku, että just jotkut semmoset on ollut niinku tosi silleen outgoing, niin sit mä oon silleen, miksi mä en oo. Et niinku periaatteessa Joo. Riippuu ehkä omasta piiristä ja mitä sisältöä ja millaisia ihmisiä on ympärillä. Joo. Koska kyllä mä tiedän yhden tyypin. Koska jos miettii ulkonäöllisesti, niin kyllä mä oon silleen huomattavasti useamman kerran miettinyt, että jospa näyttäisi tolta tai jotain vastaavaa.
No tietenkin, niin. Mutta just silleen se henkinen puoli, niin mun tulee tasan yksi ihminen, kenestä mä oon ajatellut, että jospa mä osaisin niinku olla samanlainen kuin toi niinku henkisellä tasolla. Niin, mulki on kyllä ehkä silleen harvempi. Mut sit mulla tulee semmosia, että mä niinku vaikka löydän jonkun uuden tyypin jostain, ja sit mä katon sen niitä juttuja, ja sit mä oon silleen, wow, onpas tää niinku kiva, ja sit mä oon vähän silleen, mut sit mä niinku palaan siihen, että ai niin, että mä en oo yhtään tuon tyylinen, jos mä tekisin tollaista, mä olisin tosi feikki. Tai silleen, että et mä en niinku, mut kyllä mulla on ollut semmosia, esim. Mulla on ollut yksi kaveri, joka oli niinku just tosi silleen sosiaalisesti, niinku, musta tuntuu, että mulla on hyvät sosiaaliset taidot, mut siis se oli niinku silleen, mä olin silleen wow, että niinku mä haluan niinku oikeesti, että vaikka jos tuli meille kylää, kun mä asuin vielä himas, niin sit se niinku valloitti kaikki. Ihan sama, niinku, vaikka se ei ollut nähnyt ketään. Sit se vaan yhtäkkiä täys niinku keskustelu. Kyllä mä uskon, että mäkin olen aika hyvä siinä, mutta se oli niinku silleen, mä olin silleen wow. Hei! Moikka! Tähän väliin, tää jakso nyt tyssäs hassusti, niin meidän piti siis jakaa jakso 2 osaan, joten sä voit siirtyä tästä vaan seuraavaan jaksoon. Slay. No, Kiitos!